Serpaa. Mä en nyt tiedä, mitä mä oikein nyt tekemässä. Hei, meidän piti mennä juomaan. Mut. Piti mennä juomaan. Huomenna tulee my day. My day. My day. Mun ja Hempan koulupäivästä. Mut kuvaamme vain. Mutta perjantaina ehkä me nähdään Hemppakin. Ei oo mukit. Haluatko se YouTube nyt? Okei. Joo, mut Onks nää mukit? on. Niitä voi ottaa. Mut mä otan ehkä ton. Okei, mä kiitän semmosen päivän. Koska muki. Mä vaihtelet vähän tuon energiajuomamukin. Siinä on. Mä voin ottaa tänne. Kattokaa. Tätä hanaa ei voi laittaa täysillä. Mulla on upea muki. Anna nyt tiputa sitä. Oikeastaan mä en tarvii mukia, koska mulla on juomapullo. Juomapullo. Tää. Joo. Uusi läppärin nimi vähän voisi olla Mehpu. Ei kun Melles. Mehu. Mehu. Mun lempinimi on Mehu. Se nakaa mua Mehuks. Oli hirveä jano Hempun kanssa. Mennään olkkariin. Olemme hyvin yksinkertaisia tyttöjä. Mutta täällä mun pikkusisko katsoo vähän salkkareita. Ohjelma ei kelpaa lapsille. Joukopaitat oli Annella. Siinä pikkunen makaa. Ei tää saa polttaa. Mut Et sä kuulu. ihan sama. No, moikka. Ei moikka. Minun tulee. Te ootte ihan ääliöitä molemmat. Joo, mut moikka.